Joo, se on perjantai ja tänne alkaakin sitten nuo jääkiekon MM-kisat. MM-kisat, että viikonloppuna katsellaan niitä ja tuota. Minähän katson, mulla on tämän katsomosta otettu paketti, sporttipaketti ja tänään tullut ainakin katon tuon Slovakia, Tsekki, huomenna sitten Suomi, Latvia, sunnuntaina Suomi, Venäjä. Mitäs muita minä olen tänne listalle laittanut? Ensi viikolla Venäjä, USA, Suomi. Kyllähän siinä on niitä, minä olen tuon laittanut. Siellä pystyy valmiissa laittelemaan näitä sitten, mitä haluaa katsoa, niin tänne. Eipähän sinne mitään. Kyllä Suomella ihan hyvä joukkue on ja näitä. Ei sillä muillakaan mailla nyt mitään kummasia ole, että Jokinen on nyt varmaan Olli Jokinen ja Kontiola ja tämmöiset on Suomen joukkueessa kovassa pitää suoha aikaa, jotta ja tietenkin niin maalivahti. Minä en ihan sitä Rinteestä ole ihan sotaa. Se ei aina ole kyllä, se Rinne on vähän semmonen kanssa, että jos sinne huono päivä tullut, niin saattaa käydä hassusti, mutta katsotaan nyt miten käypi. Minä olen nyt vertailu noita kameroita ja kahtanut YouTubesta videoita, niin kyllä se tuo GoPro, kyllä siinä paras kuva siinä GoProssa on, ei sitä pääse yli eikä ympäri. Siinä on varmaan parempi kuva kuin tässä kamerassa. Minä olen aina miettinyt, että minkälaista se on se geokätkely vai mikä se on, kun niitä aarteita etittää vai mitä ne ehti. Niin tuolla pyöri sen kompassin kanssa pitkin vitun mehtiä, saatana mikä, millä sateliitillä niitä etittää, niin rajavartiolaitos joutuisi saatana Virosta hakemaan helikopterille. Mutta minä olen tiellä nyt. Tulkee perkele hakemaan, minä olen eksinyt. Viron puolella on saatana siellä kompasin kanssa susia naimassa, niin rajavartiolaitos tulisi helikopterilla hakemaan. No niin vittu, ja nyt käytetään kahvi. Etelläpäs taas vähän frisbeetä tuossa ja katot. Tuo lähti aika hyvin. Nyt lähti hyvin. Koira näyttely on tällä näköjään. Mitähän ne tulee tekemään? Siellähän on pimperöitä näköjään ja paljon naisia. Voi sanoa, että hey girl, you have a nice dog. Ensi kuussahan tullaan vaikka mitään merkkipäiviä, kun kuudes päivä on potuun synttärit, sitten on 7. päivä on se miitti Jyväskylässä ja 10. päivä on sitten Pottukaran kanava 1-vuotissynttärit. Ja lahjas voi vaikka kaikki naiset laittaa niin minihamekuvia tai sitten minisortsissa kuvia, niin pottu.gmail.com, niin se on ihan paras lahja. Ciao! Latvialle häviää vittu! Mitä vittua nyt? Mitä vittua? Voi vitu vittujen vittu. Huomenna Venäjä vastassa. Tässä lohkossa pelillä on Venäjä, Yhdysvallat, Sveitsi. Tässähän pitää ruveta pelloamaan, saakko jatko edes piästä. Tuo on niin kovaa lohko loppussa, että ei sinä kärsi nyt hävitä ennen näitä pelejä. Vittu. Pari sattoo tarroa melkein kahteen päivään männy. Parin päivän niin paljon noita tarroja männy. On niitä käynyt porukka hakemassa ja ja minähän välillä niitä lähetän sitten. Välillä lähetän joillekin, mutta
Silloinhan minä olen niitä lähettänyt sitten, jos joku postia lähettää ja siinä on kirjekuori sitten mukana, missä on valmiina postimerkkiä osoite, niin sillä on lähettänyt. Olen minä niin aika paljon niitä lähettänyt omasta pussistakin. Omasta pussista noita tarroja, että minä olen liian kiltti kyllä siinä, että vähän liian kiltti on kyllä ollut, kun on niin paljon lähettänyt omasta pussista noita tarroja, että tuota, niin kun on ollut kauempaa Norjasta ja tuolla, niin semmoisille minä olen just lähettänyt, koska niillä ei ole mikään muu mahdollisuus, ei ole mitään muuta mahdollisuutta suohan niitä, niin ne on erikoistappauksia silloin. Mutta Jyväskylän miitissä on 200 tarroa jaossa sitten. Sinne minä painatan sitten tuossa omat tarrat ja kuuen satsiin ja näin pois päin. Huomenna on sitten jo Venäjätä vastaan peliä ja siitä minä joudun kuvailemaan. Huomenna minä kuvailen Venäjäpeliä, että siinä tullut olemaan tiukka peli ja tuolla pelillä ei kyllä Suomi voita sitä, mutta toivottavasti että se huomenna alkaisi kulkemaan ja huomenna minäkään 30 luistelmassa 30 kilometriä ja tuosia 30 kilometriä nyt sillä kaksi kertaa viikko minä otan sen 30 kilometriä ja sitten loppuna kolmena päivinä minä otan 15-16 kilometriä. Semmoista lenkkiä ja tarkoitus olisi jossain vaiheessa kestää, sitten vetää sitä semmoinen superlenkki, joku 80 kilometriä. Kunhan saa kestävyyttä vähän alle. Ja sitten kun minä saan GoPro, niin minä rupean vetämään just vedettään 30 kilometrin lenkkiä ja näitä, niin sitten tullaan vilimille kuvona lenkit ja näin, niin saadaan semmoista pätkejä. Joo, tässä jopo, kun pyörä aukastan nyt. Pyörä haakastetaan nyt ja lähdetään käymään tuolla. No mikä vittu? Lähdetään käymään tuolla kylällä ja... Voi vittu, mitä sinä nyt pyrkelee? Ohoi. Oh.